Joo, eli mun nimi on Teemu Huotari ja mä tulen tuolta Turun suunnasta, tämmöisestä yhteisö Radio Robin Hoodista. Ja nyt olisi tarkoitus, että mä suunnittelen tämmöisen haastatteluohjelmasarjan, joka käsittelee autismikirjon henkilöiden elämää, ja jossa haastatteluina voi olla autismikirjon henkilöitä, yhdistysten työntekijöitä tai esimerkiksi kokemusasiantuntijoita. Haastattelujen olisi tarkoitus tulla lähetetyksi Turun seudulla yhteisöradio Robin Hoodin taajuudella 91,5 MHz ja myös internetin kautta mahdollisesti saavutettavana Mixcloudin kautta. Ja nämä linkit tulisi sitten vielä tuonne Radio Robin Hoodin nettisivuille, eli www.radiorobinhood.fi. Me ollaan ajateltu hakea tähän rahoitusta tuolta Taiken kautta, ja mä oon keskustellut tästä asiasta alustavasti myös Autismiliiton sekä Turun seudun autismi- ja ADHD-yhdistys Aisti ry toimijoiden kanssa. Olen toiminut yhtenä Turun seudun autismi- ja ADHD-yhdistys Aisti ry ja Suomen autismikirjojen yhdistys asun yhteisössä neurologisesti epätyypillisten aikuisten eli omituisten otusten vertaistyryhmän ohjaajana. Tämä vertaisryhmä on ollut olemassa jo vuodesta 2012, eli käytännössä lähes koko aistiyhdistyksen olemassaolon ajan. Omituisten otusten vertaistukiryhmä on sitten viimeisten vuosien aikana kertynyt todella paljon osallistujia. Nyt suunnitella oleva radiohaastatteluista koostuvan ohjelmasarjan perusajatuksena olisi lisätä tietoisuutta autismikirjojen elämään kuuluvista vahvuuksista sekä myös mahdollisista ongelmista ja haasteista, joita kyseiset ominaisuudet tuovat mukanaan. Olen ajatellut myös, että ohjelmasarjan olisi hyvä saada mukaan myös muun muassa Autismiliiton työntekijöitä, ja olen ajatellut ottaa myös mukaan mahdollisia kokemusasiantuntijoita. Myös muun tyyppiset asiantuntijatahot ovat ohjelmasarjaan tervetulleita. Ohjelmasarjan yhden yksittäisen osan kestoa vaihdellaan 15 minuutista puolen tunnin mittaisen jaksoon. Mä näen niin kuin tarpeellisena, että se kyseinen radiohaastattelu ei ole älyttään pitkä, koska ihmiset jaksaa paremmin kuunnella, jos on vaikka 15-30 minuuttia, kun sitten esimerkiksi tunnin mittainen ohjelma sit on aika, voi olla, että vähän vaikeampi semmoisesti keskittyä. Ja mitäs muuta? Mä voin nyt kertoa jonkun verran, minkä tyyppisiä ohjelmia mä ylipäätään siellä Radio Robin Hoodissa on tehnyt. Mä oon tehnyt tästä maailmanmusiikkiohjelmaa ja sitten myös tämmöisiin niin kuin erinäisiin projekteihin haastatteluja. Siellä on ollut maahanmuuttajaväestön oikeuksia ja tämmöisiin liittyviä. Sitten esimerkiksi Euroopan unionin arktinen yhteistyöprojekti oli aikanaan yksi tämmöinen olemassaan. Joo, ei tässä sen ihmeempää muuta. Tässä on sitten vielä yhteystiedot tuonne, eli mulle voi lähettää sähköpostia. Jos on kysyttävää, niin kuuntele mielelläni. Mitenköhän tämä? Siis tämä on ihan niin kuin siis radio-ohjelma. Tällä hetkellä on tosi hyvinen. Hankala tätä radiotaloudellinen tilanne, ettei tiedetä oikeastaan milloin se saisi sieltä niin kuin varsinaisesti niin kuin radiotaivaisuuttelussa siellä Turun suunnassa, onkaan se 60 kilometriä suuntaan se kuuluvuusalue, mutta tarkoitus on, niin kuin, mikäli mahdollista, niin tarjota se siellä lähetettäväksi, mutta sitten toinen mahdollisuus, mikä voi tulla aikaisemminkin käyttöön, on se, että se laitetaan tuonne Radio Robin Hoodin nettisivuille linkkiin tämmöiseen Mixcloudiin tai johonkin vastaavaan pilvipalveluun kuunneltavaksi netissä. Mahdollista on, että voi olla, että tehtäisiin kahden muun tällaisen yhteisöradion kanssa yhteistyötä. Näitähän on Robin Hoodin lisäksi Helsingissä Lähiradio ja Tampereella yliopiston ylläpitävä Moreen. Joo, ei tässä varmaan muuta. Meillä ei kysyttää ole, niin kiitos Teemu. Kiitos.